Tässä on vauva teille. Jes! Hyvä! Takas! Takas! Ai jaha! Anteeksi kauheasti, mulla kesti vähän. No, mitä jengi? Ihan, siis hyvää. Onko odottava fiilis? On. Tiedätkö yhtään, mitä tapahtuu tänään? Niin, tai missä me ollaan. Niin, no se selviää myöhemmin. Mut onks mitä haju, mitä tänään tapahtuu? Ei. Okei, mennäänkö perin? Tavallaan, mut tavallaan ei. Hivo, Mage toi sun paita. Muistatko mistä videosta? Muistan. Ootko kattonut itse? Et. No niin, jengi. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on Bottle Flip Challenge. Mut mennään katsoa, mitä tänään on luvassa. Miltä se näyttää, Hepe? Hyvältä. Hyvältä näyttää. Raha taas tulee. Taas raha. Vissu, oot sä rahan perä? No joo. No, no joo. Maistuu, maistuu. Hiltonen, sulta on tosi sinkki se. Rakkaat ystävät, ennen kuin mä kerron säännöt, niin laittaa vähän tomaattimehua. Kato. Tuleeko tuohon mitään muuta? Onko se vaan antaa tomaattimyllöä? Marabou. Joo, todella. Toi haisee kauhealta. Lissu häviää ja joutuu vetämään yköseltä. Oikeesti? Onko oikeesti näin? En tiedä, kohta tulee säännöt. Tänäänhän meillä on blondit vastaan brunetet kilpailu. Ja bottle flip tarkoittaa sitä, että sä heität tavalla tai toisella niin, että se pullo tulee pystyyn. Pulloja heitetään aina vuorotellen ja kun saat pullon jäämään pystyyn, niin sä saat leikata tästä yhden langanpätkän irti. Kun kaikki langat on poikki, niin seteli tippuu tonne. Jos tippuu. Eli, jos tippuu. Pahimmillaan. Saanko sitä niinku puhallella silleen, että se ei pääs tippuisi, koska en mä nyt ainakaan halua, että se on tommoinen. Katsotaan tilanteen mukaan. Eli 8 kertaa pullo pitää saada pystyyn. Ja no anteeksi. Voiko se niinku, jos se tippuu se seteli, niin voiko sen sit ottaa kiinni vaikka käsillä? No ei silleen, että sä leikkaat. No miten, ja miten tossa se pitää mahdollisuus saada toi seteli? Ja miten on mahdollisuus niin saada? No 8 kertaa toi pullo, kun jää pystyy. Esimerkiksi vähän paremmin pitää heittää. Aina se jengi, joka on viimeiseksi saanut sen pullon jäämään pystyyn, niin se pitää nasua, eli taimia. Ja pitää aina vuorotellen niin pari. Vuorotellen, eli sinä heität, sit Hiltunen, sinä, Hiltunen ja niin edelleen. Nyt jos katson tätä mun jengiä, joka tässä on, niin jengi ei ole kyllä valmiina, mutta aletaanko heittelemään? Tarvitaan sakset. Ja hei, pudota tälle videolle jo nyt peukku. Koska jos tää video saa 5000 peukkuu, niin tehdään ensi viikolla saman luontoinen. Ja kellon ekan asu? Kiivipaperit, sakset, nopee. Yhdestä poikki. Me, kiivipaperit, sakset. Ei kun sinä voit. 3, 2, 1. Ja mennään. Okei. Okay. Otat asun. Epe, sun. Iskä. Oliko taas niin, ettei Lissu ymmärtänyt ohjeita? Tää on sun heitto. Ei! Nyt pitää ottaa vähän rauhaa tähän kelloseen. Okay. Toi lähti. Nyt hepe. Ei. Toi lähti. No ei voi mitään. Eihän tää voi kysyä pystyssä. No niin, jääkää miettimään sitä. No kyllä se voi. Yes! Oi. Yes! Eiku, mitä? Heitä. No nyt se voi tulla teille. No Hepe, heitä. Oho! Yes, hyvä, takas.
Takas! Ai jaha! Come on, Epe! Kaikki! Ei! Kisa. Paljon oli syke. Ja sit aina kun te saitte, niin me saatiin putkee ja sit Nasuha jäi teille. Toi ei itse asiassa mennyt tonne. Aha, no ei mennyt, ihan hyvä, et se meni. Tässä tuli hikki. No en nyt tiedä hieman. No mulle tuli hikki. Ihan sika hauskaa. Hei, muista tilaa tää kanava ja kommentoi alle, mikä on seuraava panos, mitä tuolta roikkuu. Ja tosiaan nyt toi seteli ei päätynyt tänne astiaan. Joku muu voi sinne pudota. Ei ollut helppo. No ei ollut helppo. Tykätkää videosta, niin tulee kakkososa. Heppe, sä sait meistä enemmän. Hei, kiitos kun katsoit tän videon. Muista ottaa meidän Instagramit haltuun. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moro! Moi moi!